Jalkapallon Suomi-Espanja MM-karsintaottelu kokoaa illalla Olympiastadionin täyteen kannattajia. Helsingin keskustasta lähtee näillä hetkillä jalkapallofanien kulkue kohti stadionia. Toimittajamme Sari Aro seuraa tunnelmia Narinkkatorilla. Täällä Helsingin Narinkkatorilla alkaakin olla jo melkoinen tunnelma, kun tänne on kerääntynyt jalkapallofanit ja ovat juuri lähdössä tosiaan tuonne Olympiastadionin suuntaan kulkueena. Sehän tarkoittaa sitä, että täällä pikkuisen liikenne voi viivästellä, mutta mennään nyt itse asiaan. Jalkapallon supertähdet ovat kohta tuolla stadionilla. Mitä odotat tältä illalta? No mä odotan ihan loistavaa iltaa. Mahtavaa peli mä uskon, mutta ennen kaikkea mä odotan sitä, että pääsee Pohjois-Kartaseen viettää unohtumatonta iltaa loistavassa tunnelmassa. Samoin peli on varmasti hyvä ja Suomi taistelee. Ei välttämättä voittoa riitä, mutta kuitenkin Pohjois-Kartassa siis tunnelma tulee olemaan ennen kuulumaton. Kuka se on se suosikki? No, kyllä mä sanoin, että se on Moisanderi. No, mä olisin sanonut, että Perpa, mutta Perpa ei pelaa nytten, niin sanotaanko sitten, että Jeremekko. Te näitte keväällä myös tuon ihmeen, kun Suomi pelasi tasapelin Espanjan kanssa. Toistuuko sama tänään tai voiko Suomi yltää vaikka voittoon? No, mä toivon, että voisi toistua. Se on ehkä se ihme silloin, mutta mä toivon ja vielä ehkä parempaa tulosta tänään. Ehkä voittoa. Toivotaan, en usko siihen, mutta aina pitää löytää uskoa. Kiitokset teille haastattelusta ja nyt takaisin Pasilaan. Onnea Suomen peliin.